Jiluri tässä, terve. On kahvihetken aika. Kaksi asiaa. Toinen on se, että tarkkavaiset huomaa varmaan, että mä näytän vähän erilaiselta. Eli parta lähti, viikset lähti. Mä oon muutaman päivän myöhässä, mutta mä kans haluan tukea tämmössä hienoa asiaa kuin Movember. Eli se tarkoittaa sitä, että marraskuun alussa ajetaan parta, viikset lähinnä pois. Ja ajatus on se, että sä kasvatat viiksiä sen kuukauden ajan. Ja sit sä voit ajaa ne pois ja tehdä mitä vaan. Ja sillä samalla ajatuksella kerätään rahaa miesten tämmöiseen yleisimpään kuolin syyhyn, eli eturauhassyöpää varten. Ja sen tutkimukseen ja hoitoon ja tämän tyyppisiin asioihin. Niin sen takia minä haluan nyt vähän tukea ainakin tälle hengellisesti sitä mukana. Ja pitää sanoa, että kyllä mä näytän oudot. Hyvä, ettei lapsetkin säikähtänyt tossa, kun mulla ei ole partaa. Ne katsoo, että näyttää ihan oudolta joka tapauksessa. No joo, mutta toinen asia on semmoinen, että minä toivoisin sen, että laittakaa kommentteja, linkkejä tämmöisiä, että minkälaisia videoita haluatte minulta. Joihinkin tiettyihin aiheisiin tämmöisiin. Mä tuossa kehittelen ensi viikolla lisää tässä taas omia juttuja, mutta se, että jos sieltä nousee jotain semmoista, mitä jengi haluaa, niin mielellään mä semmoista tekisin. Ja ei minulla oikeastaan tällä kertaa nyt sen ihmeempää, että tämä oli tämmöinen pieni tietoisku. Ja jos haluaa siitä Movemberista tietoa, niin se oli muistaakseni nettiosoite movember.com. Niin siellä löytyy. Jiluri kiittää, jatkaa päivää, jatkakaa työkin. Kiitos ja moi!